No niin. Tämä on mun elämäni ensimmäinen live varmaan, mitä on ikinä tehnyt. Jee, tänne liittyy jengi! Olin just sanomassa, että tämä on mun elämäni ensimmäinen live, mitä mä oon tehnyt varmaan. Ja vielä pitäisi aloittaa näinkin helposta nakista, että pitäisi kertoa kaikki, no, kaikki ja kaikki uudistukset. Miss Suomi-kisoista sun muista. Tervetuloa mukaan seuraamaan. Pidetään sellainen puolen tunnin tuokio. Te pääsette kysymään multa mitä vaan, missä teille liittyviä kysymyksiä. Nythän alkaa kuvahaku 1. huhtikuuta, joten missi hössötykset sun muut alkaa pikkuhiljaa. Mä oon tosi innoissani, odottavaisin mielin oota, että millaisia mimmejä tänä vuonna hakee. Ja meillä on ollut nyt mun tilillä, niin sitten aika monen viime vuoden finalistin tilillä sekä täällä Miss Suomen tilillä ollut mahdollista teidän kysyä kysymyksiä liittyen tähän misseyteen, niin ajateltiin, että mä pidän tällaisen liven, missä mä voin teille saman tien vastailla tai kertoa sitten muutenkin faktoja. Mä koitan seurata. Tää on mulla niin uusi juttu. Mä vähän pelkään, että tää netti, toivottavasti, voiko joku sanoa sieltä, että toimiiko tää näin, että te kuulette, mitä mä sanon, ja mä liikun täällä ihan normaalisti. Nimittäin mä käytän nyt mun naapureitten nettiä, ja se on ihan sallittua. Tää on sovittu näin. Mä oon tällä hetkellä Tanskassa. Äitikin on siellä, kiva. Niin, jos tää pätkii jostain syystä, niin katsotaan sit jotain vaihtoehtoista muotoa, että sit mä vastaan jotenkin videoklippien muodossa enkä livessä. Mutta, mulla on tässä pöytä, läppäri ja vähän infoa teille. Ja ajattelin sit myös kertoa mun viime vuodesta, että miten mä ite valmistauduin missikisoihin, miten mun elämä on muuttunut, mitä tää missöys on tuonut mulle ja onks minkäännäköisiä uudistuksia tänä vuonna, joten rohkeasti kysykää multa. Mä en nyt tiedä, että osaanko mä nyt käyttää, onks täältä kysytty mitään, että katsotaan nyt alkuun. Ainakin täällä on jengi ihan törkeästi, tosi kiva. Mä vielä luulin, että on vielä täällä ajankohta, että kaikki on jossain duunissa tai muualla, mutta voihan tätä katsoa myös töissäkin. Yes. Eli kuvahaku alkaa nyt 1.4. ja sieltä kuvakahausta sitten poimitaan noin 50-60 mimmiä castingia. Castingi pidetään Villa Grandessa, sama mikä meillä oli. Ja siitä kuvahausta voisin kertoa sen verran, että ei tarvitse olla mitään studiokuvamatskua. Tosi monet, ja mäkin mietin pitkään, että pitääkö käydä studiossa ottaa kuvat ja millaiset kuvat ja millaiset bikinit ja kaikkea silleen miettii ihan liikaa, niin todellisuus on se, että kunhan sut tunnistaa siitä kuvasta kaikki kasvonpiirteet, vähän kroppaa, niin mulla oli itselläni, nyt pitää ihan miettiä, että mitäs mulla oli päällä. Mulla oli sellaiset raitabikinit, siinä oli punaista, sinistä, valkoista ja sitten ne oli kyllä otettu studiossa. Mä olin ekaa kertaa hakenut Miss Suomi-kisoihin 2015 vuonna ja silloin mä nappasin mun poikaystävän kanssa kuvat kotona seinää vasten, mutta jotenkin mä vaan halusin pelata taas varman päälle, niin kävin sitten studiossa nappaan ne kuvat, kun mulla oli samaan aikaan myös yhdet kuvaukset sovittuna, niin se kävi siinä näppärästi, mutta sitä on pakko painottaa, että todellakaan ei tarvi olla mitään studio kuvia, että riittää, että on selkeä kuva. Tietenkin mitä tarkempi kuva, sen parempi, kunhan kasvokuvista sulle tukka siinä nenän eessä ja näytät mahdollisimman luonnolliselta, että mä vedin kans tosi luonnollisella meikillä ja mun go-to-luukki on suora tukka, kuten nytkin varmaan huomaa, niin mä en lähtenyt mitenkään niin sanotusti tekemään itsestäni jonkun tietyn mallista. Ja kaksi kuvaa lähetin, yksi naamakuva, toinen sellainen koko kroppakuva. Ja mä kyllä sanon, että se riittää ihan satavarmasti, että jos sulla on kotona joku sellainen vaikka valkoinen seinä tai seinä ja siirrät sieltä vaikka tavarat pois ja meet siihen sitten seisomaan ja pyydät kaveria, äitiä, poikaystävää ottaa susta kuvan ja katsot, että se on mitenkään tärähtänyt tai muutenkin
tarkka, niin se kelpaa. Ja mun mielestä mä jopa hain selfiellä, että mä olin ottanut ihan itsestäni sellaisen nips-kuvan, niin sillä sitten päästiin jatkoon. Ja oli se nyt aika siisti fiilis, kun tuli sähköpostiin tieto, että hei, sinut on valittu semifinaalivaiheeseen. Ja sitten alkoi tämä missikoulu, ja tänä vuonna toi supermissiviikko, eli Villa Grandessa myös Helsingissä pidettävä noin 4 päivän sellainen koulutus, jossa sitten käy tosi paljon ihmisiä puhumassa esiintymisestä, itsetunnosta, kaikesta mitä sä tavallaan pääset tekemään Miss Suomena. Ja myös kertoo aika laajasti, että mitä se työ tulee pitämään sisällä. Niin tää missiviikko, supermissikoulu, pidetään toukokuussa ja ne päivät on selvillä. Se on 20-24. toukokuuta. Et semmoista. Nyt kurkataan nopea, mitä täällä on. On puhuttu. Apua. Täällä on tuttuja. Ihanaa, moi. Millaisilla kuvilla itse hait? Oliko kasvakuva ja vartalokuva vai miten? Joo, kuten mainitsin, että mulla oli selfie ja sitten oli toinen, mikä oli otettu studiossa, mutta riittää ihan hyvin. Kotona otettu kuva, kunhan se on tarkka ja siitä pääsee näkemään sun piirteet. Hei, kauanko kiertue kestää? Mitä siihen yleensä sisältyy? Hei, tää on tosikin hyvä kysymys. Mä vastaan siihen nytte. Mun vuonna, viime vuonna oli niin, että kiertue lähti elokuun, olikohan se viimeinen päivä, valittiin finalistit. Ja silloin, kun valitaan se kymmenikkö, niin se kymmenikkö jää jo tavallaan siitä automaattisesti kiertueelle. Et silloin, kun me pakattiin sinne Villa Grande ja tiedettiin, että meillä on nyt taas ne tuomariston haastattelut, niin niistä sit 10 tyttöä jäi sinne ja siitä sit suoraan kiertueelle. Mä nyt koitan katsoa nopeasti tästä mun mailista, minkä mä sain mun ihanalta managerilta, Aleksandra Kantolalta. Miss Suomi ja Perintöprinsessa tulee olemaan tiiviisti hänen kanssaan tekemisissä. Hän on ihan huikea tyyppi. Voin sanoa, että jos tulee surupuseroa tai vaikka mitä, niin hänelle voi kyllä soittaa 247. Nimittäin Aleksandra ei nuku ikinä. Mutta oliks meillä nyt täällä tästä kiertueesta? Oottakaas hetki. Niin, elokuun aikana, tää vaan tälleen yleisesti, ei oo mitään päiviä niin tiedossa, koska aikataulut elää jonkun verran. Sen voi ymmärtää myös siitä, että tuollahan on tosi paljon yhteistyökumppaneita, sponssoreita, sitten tapahtumia, niin jos jossain muuttuu aikataulut, niin se vaikuttaa kaikkeen. Joten kannattaa olla oikeasti ottaa chillisti, nauttia. Missiorganisaatio pitää hyvää huolta semifinalisteista finalisteista, siitä ei tarvi huolehtia. Mutta elokuun aikana valitaan top 10, josta lähtee tämä huikea kiertue käyntiin. Ja tämä kiertue nyt, se vähän elää vuodesta toiseen. Et meidähän kiertue piti sisällä, että me reissattiin paikkakunnasta toiseen tyyliin joka päivä. Et me asuttiin sellaisessa Ventoniemen bussissa. Siinä oli kyljessä isolla Miss Suomen logo. Ja meillä sitten kaikilla 10 mimmillä oli vähän sellainen oma penkkirivi, minne me linnoittauduttiin. Et meillä oli oikeasti tyyliin. Millamarillahan oli, kun Millamari voitti melkein kaikki nämä yleisen suosikki kilpailut, niin hänellä oli niitä kukkia siellä sitten penkillä, niin se vaikutti, että hänellä on joku kunnon vihertarha siellä ja sitten justiinsa meikattiin ja välillä valkastiin hampaita ja välillä käytiin pesee hampaita ja välillä nukuttiin, että siitä missibussista tulee oikeasti sellainen toinen koti. Katsotaas. Tänne oli tullut vielä jotkut. Apua, täällähän oli vaikka mitä nytte. Niin, ja se kiertue kesti. No mut kruunattiin, kai se oli 29. päivä syyskuuta. Että tasan tarkkaan melkein kuukauden toi kestää. Että onhan se aika pitkä aika, että kuukaus, siinä kuukaudessa ei käydä kotona. Että meillä oli kiertueen tyyliin vikaviikko, niin oli mahdollista jäädä kotiin 9 yöksi, mutta siis tää on niin yksilöllistä, että eletään
sen hetken mukaan. Mutta koko kuukausi eletään matkalaukun voimin ja on se kyllä aika niinku unohtumatonta, että meidän kertoella me käytiin myös Turkissa pikaisesti ja sitten me käytiin Suomessa tyyli jokainen paikkakunta läpi ja käytiin vanhainkodissa. Siis niinku tapahtumia oli erilaisia, kaikki kuvaukset ja mulle jäi niinku eniten mieleen sellaiset kohtaamiset, että jos me tultiin jonnekin kauppakeskukseen, että sä pääset näkemään niin sanotusti sun faneja tai tyyppejä, jotka seuraa meitä ja meidän kiertuetta sosiaalisen median kautta, niin mun mielestä se oli niin makeeta sitten tulla heittää niille yläfemmaa ja jotenkin puhua niiden kanssa, koska aika useasti tää on sellaista kommunikaatiota somen välityksellä, koska Miss Suomi-kiertueella, niin mehän tosi paljon ollaan se tiivis kymmenikkö ja sitten me reissataan paikasta toiseen, näyttäydytään siellä täällä. Niin se on tosi tärkeää myös, että miten sä otat haltuun sosiaalisen median. Se on vähän kliseistä ja pinnallista, mutta kyllä sä aika vahvasti luot sitä omaa kuvaa ja millaisen kuvan ne muut saa susta. Tämän sosiaalisen median kautta. Millä tapaa sä päivität sitä? Tuotko sä sitä sun persoonaa esille vai pöpötäksä sinne vaan ne tärkeimmät jutut? Ja mitä enemmän sä tuot omaa persoonaa esille somen kautta ja sun seuraajille, niin se vaan menee, että sitä enemmän sua seurataan, sitä mielenkiintoisempi tyyppi sä oot, sitä helpommin sua äänestetään. Miss Suomi on kuitenkin kilpailu, niin kaikki tällä on plussaa. Mitäs täällä on vielä kysytty? Mitäs sinne kuuluu muuten? Täällä muuten... Hyvä, kun mä koitan multitaskata, että lukea ja puhua samaan aikaan, se ei ikinä ei onnistu. Ehkä mä nyt vaan kerron seuraavan kohdan, mikä mulla on tuolla sähköpostissa, niitä ei sit veny 8 tunniksi. No joo, kiva nähdä. Ihana! Jee! Jaa, ihanaa, täällä on niin paljon tuttuja. Kiva nähdä. Jes, liikutaan eteenpäin. Me puhuttiin jo noista, että millainen, tai millä kuvalla mä itse hain ja millaista kuvaa sitten sieltä odotetaan. Mutta luonnollista, kasvokuvaa, koko kroppakuvaa, ei tarvi olla studiossa otettua. Ja sitten kuvahaun perusteella lähetetään kutsukirjeet itse castingiin ja sinne tulee noin 50-60 mimmiä. Mutta esimerkiksi miten mulle kävi silloin 2015 vuonna, mä en saanut castingiin kutsua. Ja mä olin silleen, että no voi, mutta mä menen silti sinne. Olikohan se Long Beachissa silloin justiinsa noi castingit ja mä tulin sinne villinä hevosena. Se on myös mahdollista tänäkin vuonna, joten jos sä haet Miss Suomeksi, sulla on se intohimo, sä tiedät, että sulla on näytettävää, mutta sä et saa jostain syystä sitä kutsua. Siinä voi olla monta tekijää, upeita mimmejä hakee pitkin Suomeen, niin kannattaa mennä paikan päälle, koska esimerkiksi toissa vuoden Adriana, niin hän tuli villillä kortilla, ja Avot, perintöprinsessa, ja sitten myös Lotta Näkyvä, tai Hintsa, niin hänkin on tullut villillä kortilla, niin siitä kyllä niinku huomaa, että ei niinku, sun pitää vaan luottaa ja usko itteen, niin sä kyllä saavutat sen. Ja mä muistan silloin 2015 vuonna, kun mä lähdin sinne kisaamaan ja mä menin siihen mikä sen nimi on? Esikarsinta. Ei. No mut ennen kuin sä pääset siihen itse castingiin, tuomariston eteen, niin sä käyt sellaisen esiraadin läpi. Niin mä muistan, mun kanssa siellä oli about 10 tyttöä ja meidät laitettiin toiseen tilaa. Se oli vähän sellainen kuumottava tilanne, että ei oikein tiennyt, että mitä nyt tapahtuu. Mä tiesin vaan, että pitää tehdä ilmansuunta käännökset lopussa ja mihin suuntaan mä teen ne, niin mä tiesin ne. Ja muuten mä olin aika sellainen oma aito itteni, mutta musta tuntui, että ja mä pääsin siitä esiraadista niin kuin itse siihen oikeaan castingiin.
Mutta siis mä olin tosi epävarma itsestäni. Mä muistan tasan tarkkaa, kun mä tulin sinne muitten joukkoon ja aloin odottaa sitä omaa haastatteluhetkeä, niin siis mä vaan kattelin muita, olin sinne, että miksi tuolla on tollainen aamutakki ja miksi mulla on tällaiset bikinit ja saankohan mä nyt syödä, kun siellä oli lounasta tarjolla ja kaikkea. Siis mä koko ajan vertasin itteeni muihin, niin ei tullut varmaan yllätyksenä, että Alina ei päässyt jatkoon siitä. Mutta sekin, kun mun numeroa ei sanottu, mä muistan sen kuumattavan tilanteen, kun Sunneva tulee sen listan kanssa siihen ja on silleen, ja jatkoon pääsijät ovat. Sitten se alkaa luettelemaan niitä numeroita ja mun numero oli joku 53 vai 57. Sitten sitä ei tullut sieltä ja sitten kun mä katsoin, kun kaikki muut mimmit oli silleen jo, kun niiden numero sanottiin, niin ne oli silleen jei, jei, niin mä olin jo mielessä silleen, että ahaa, mä alan ainakin huutaa, jos mun numero sanotaan. Ei sanottu, ei voi mitään, mä en ollut valmis siihen hetkeen, kyllä mä sen itsekin huomasin, mutta se oli tavallaan kiva käydä katsomassa, että millaista se itse tilaisuushetki siellä on, niin siitä sitten 3 vuotta lähdin treenauttaa itteeni ja mulla oli koko ajan mielessä, että kyllä mä vielä tuun Miss Suomeksi hakemaan, niin mä aika monipuolisesti työskentelin, otin aika paljon vastaan työkeikkoja aika lailla laidasta laitaa, että mähän oon ollut ihan myyjän töissä, asiakaspalvelussa, sit näitä PR-hommia, juontohommia, myynyt traktoreita, okei, tää oli vähän tällainen erilainen, mutta siis kokeilu itteeni erilaisissa paikoissa ja mennyt sen epämukavuusalueen ulkopuolelle, tehnyt paljon harjoitteita, keskustellut, puhunut, ollut vaikka juontokeikalla se puhuva pää, niin nämä kaikki taidot ja asiat, niin treenauttaa sua just tähän Miss Suomen työhön. Koska Miss Suomena sä oot käynyt niin pitkän työhakuprosessin läpi, että sit kun sä saat sen kruunun päähän, niin pitää vaan muistaa hetkeksi istahtaa olla silleen, että you did it! Et mahtavaa, koska mä oon nimittäin unohin tehdä sen itselleni heti. Mä vaan jatkoin sitä drivea eteenpäin. Siis tää on jotenkin niin tällaista... Tää on kuin peilille puhuisi tällä hetkellä. Oottakaas, mitä täällä on kysytty? Mä en nyt tiedä, jäikö mulla joku ajatus tuohon puhumatta loppuun. Saako Miss Suomi käyttää hiusten pidennyksiä kilpailuissa vai alentaako se pisteitä? Ihan bueno kysymys. Toivottavasti sä oot vielä siellä linjoilla. Hiusten pidennykset on ihan tätä vuotta. Ne on sallittuja. Ja meillähän oli siellä finaalivaiheessa Dream Hairiltä klipsipidennykset käytössä. Ei ollut pakko käyttää, ei missään nimessä. Itse on pakko myöntää, että mä en osaa käyttää niitä edelleen. Tää on tosi laiska käyttämään. Mut siis monet mimmit, niin siellähän oli teippipidennystä, sinettipidennystä, ripsien pidennyksiä. Mullakin on geelikynnet. Oli rakennekynsiä, siis nämä kaikki tällaiset, että näitähän tehdään näitä tavallaan, että ekstra juttuja itselleen, niin sen takia, että jos sä tunnet, että se on sua, se saa nostaa, tai se nostaa sun itseluottamusta, sä tykkäät käyttää, niin miksi ei? Ei sillä ole mitään väliä, että miten se naapurin Pekka tulee ja heittää sulle sitten jonnekin kommenttikenttää, että nyt ei ollut luomu. No ei oo. Eiköhän niin kuin eletä jo vuotta 2019, niin noi on ihan joka päivästä settiä. Se on hauska fakta musta. Niin mä oon nyt pitkään miettinyt, että haluaisinko mä hankkia ripsien pidennykset, koska se helpottaisi aamua niin paljon. Ne on näyttävät ja kaikkea. Mut sit mä jotenkin tykkään pitää sen luonnollisen luukin, niin en tiedä. Mut se on ehkä toisen liven keskustelu. Hei, palataan nyt ennen kuin karataan ihan aiheesta kukkaruukkuun. Niin, ja vielä siitä, kun toi kuvahakemus on kohta auki, 1.4. aukeaa, niin ikäraja on 18.
tällainen hiljainen hetki, että mikä se meidän yläikäraja oli. Apua, olikohan se 27? Hei, nyt niinku alaikäraja on 18. Mutta missuomi.fi-sivuilta löytyy kaikki nämä viralliset, allekirjoitetut faktatiedot, että millainen sun pitää olla, eli ihan nämä viralliset merkinnät, että pitää olla Suomen kansalainen ja... Okei, 26. No niin, yläikäraja on 26. Hyvä, että täällä jengi huutelee mulle. Mutta siitäkin hyvä esimerkki, että tosi monet miettii, että jos nyt on 18 ja siellä on sitten kilpailemassa vähän kokeneempaa naista, niin onko mä jotenkin liian nuori tai muuta. Niin jos sut on valittu finaaliin tai semifinaaliin ja sä oot 18, niin sä et ole todellakaan mitenkään ylinuori tai muuta. Sä oot osoittanut tuomareille, sä oot osoittanut itsellesi, että sä oot kypsä tähän, sä oot valmis sitoutumaan tähän missijuttuun. Esimerkiksi Eevi, ensimmäinen perintöprinsessa, oli siinä kruunaamishetkellä 18-vuotias. Niin se on ihan mahtava esimerkki siihen. Joten tollaset höpinät siksi, että onko liian nuori tai muuta, pitää olla itsevarmuutta, niin sillä pärjää. Mitäs täällä on muuta? Sitten tää tällainen, mitä kirjoitin hakemukseen, kun hain silloin kuvahakemuksella. Silloin 1.4. kun aukeaa Miss Suomi -kisojen kuvahakemus, niin sehän ei tarkoita sitä, että haetaan kahdella kuvalla nimiperää, puhelinnumero, että soittele. Vaan siihen laitetaan myös perustelu tai vähän niin kuin työhakemukseen sellainen tekstinpätkä, että miksi just sinä ansaitset paikan semifinaalissa. Tämä on tosi vaikea kysymys, että mitä mä laitoin itse silloin vuosi sitten. Mä lähdin silloin katsoa saman tien, mitä mä olin silloin 2015 vuonna kirjoittanut, ja se oli ihan niin hirveätä luettavaa. Siis se oli sellainen niin kuin oikeassa tyks. Minä olen positiivinen, minä olen ulospäin suuntautunut. Ei ehkä ollut noin radikaali, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Et silleen, että mä en tuonut sitä omaa persoonaa esille. Siis parastahan noissa on se, että sä jäät mieleen sillä, että sä kerrot jonkun tarinan itsestäsi, sä teet siitä vähän syvällisemmän, eikä vaan silleen, että pintaraapaisu susta ja kaikki muu jätetään sitten arvailujen varaa. Ei, siis miettikää, kun niitä hakemuksia on yli 1000 kappaletta. Ja sit siellä on 900 niitä, minä olen sosiaalinen, positiivinen ja aurinkoinen ja kaikkea. Ehkä käytin itsekin jotain noista siinä mun hakemuksessa, mutta siellä kannattaa justiinsa tehdä joku tarina, joku kiva juttu, mihin on sitten kiva ottaa kiinni. Mä mietin, että mikä se kiva juttu oli mulla. Mulla on nyt valitettavasti omaa läppäriä tässä mukana, mutta mä voisin laittaa joku kerta omaan Instagram-storiin, vaikka screenshotin siitä mun hakemuksesta, tai ainakin osan siitä. Mä en näe mitenkään, että mä nyt jotenkin niin kuin paljastaisin liikaa itsestäni tai muuta, koska jokainen tekee omanlaisen hakemuksen. Ja mä muistan, mä silloin jopa ekaa kertaa, kun hain Miss Suomi-kisoihin, niin googletin, että millainen on hyvä hakemus Miss Suomi-kisoihin, niin eihän sieltä tullut mitään. Niin toisaalta se vähän niin kuin, että tiedän, että ihmisiä kiehtoo tietää, että mitä muut on kirjoittanut. Niin nyt kun itse on tässä hetkessä, niin mielelläni sitten autan muita ja jaan sitä tietoa, mutta välillä sitten on niitä päiviä, että nyt vaan se runo suoni ei vaan kulje, niin sitten se hakemus menee vähän mönkää, sit voi olla, että ei ole kuviikaa tyytyväinen, niin villillä kortilla sisälle, sinne vaan paikan päälle Villa Grande. Niin se menee. Ja mitäs tää vuosi on antanut mulle? Ei kun hetkonen, mä katson, ootteko te kysynyt multa mitään? Tämähän menee tosi kivasti. No jaa. Jengi ainakin istuu ja kuuntelee siellä kivasti. Toivottavasti mä oon sellainen kahvikuppi seura sinne. Niin, mitäs tää vuosi on antanut mulle?
Onko? No on ihan sikana. Jos puhutaan sellaisesta henkisestä kasvusta, niin mähän on paljon itsevarmempi. Mä tuun rehellisesti nykyään jokaiseen paikkaan ihan omana itsenäni. Ja siis tää on tällainen just klisee, että monet nyt pyörätti silmiä, että ole oma itsesi, niin pärjäät pitkälle. Mutta näinhän se on. Siis se on tosi helppoa esittää jotain muuta ja vetää sillä roolilla. Mutta koetapa olla sitten oma itsesi ja vetää sillä omana itsenäsi tilanteessa kuin tilanteessa. Niin ei se ole niin helppoa. Ja mulla on vielä aika pitkä teatteri Siis olen harrastanut teatteria pitkään aikaisemmin, puhutaan 12 vuodesta. Niin siellähän sä meet lavalle, sä saat sitä lavaa, karismaa, itsevarmuutta sen kautta, vaikka mitä, mutta sä aina esität jotain muuta. Se voi olla myös niin kuin minä, mutta se on niin kuin lava minä, että mä teen kaiken yveristi tai muuta. Niin siinä oli mulla ainakin sellainen paikka, missä piti tehdä duunia, että Alina, oo oma ittees, haloo, lopeta toi pelleily tai muu. Mut siitä onneksi päästy ainakin osittain pois, et oonhan mä luonnostaankin sellainen hupsuttelijaa ja heitän huulta ja muuta, mutta mä teen sitä omana itsenäni. Niin. Sitten tää misseyshän on tällaista, no tämähän vie aikaa ihan sikana, että mähän teen tätä koko päivä työnä. Et käytännössä, kun mut valittiin finaaliin, kymmenikköön, niin mä silloin irtisanouduin mun DNA-työpaikalta. Mä olin Lahdessa silloin myymälän puolella myymässä liittymiä ja puhelimia ja TV-paketteja sun muuta. Mulla oli tosi hyvä asema siellä. Ja samaan aikaan itse asiassa mulle tarjottiin radiopaikkaa tai harjoittelupaikkaa lahtelaisesta radiosta. Ja mä olin silleen, että what? Et mitä? Et radion tekeminen on yksi mun niinku sellainen lemppari, mitä haluaisin tehdä jatkossa, niin se oli aika sellainen jännä hetki, että tossa olisi unelmaduuni, tai sit mä meen tavoittelemaan sitä top 10 paikkaa Miss Suomi-kisoihin. Niin mä lähdin silloin intuition voimalla ja muutenkin, että tiesin, mä oon aina halunnut kisailla vielä Miss Suomi-kisoissa ja tavoittaa sen kruunun. Istun huonosti tässä. Niin mä irtisanoidun duuneista, lähdin sitten kohti castingia, samaan aikaan muutin Helsinkiin. Siinä tapahtui niin paljon kaikkea. Ja sit mä olin yhtäkkiä siellä top 10 kiertueella. Sitten oli mahtava red carpet meiningillä varustettu finaalilähetys. Ja sit tuli toi Miss Suomen titteli. Ja siitähän se vasta alkoi. Ennen kuin siirrytään siihen kohtaan, rakkaat kuulijat, niin puhutaan siitä, että kun siinä on ennen kruunaamista kuukauden mittainen tiukka setti, että juostaan paikasta toiseen, nukutaan tosi vähän, että mehän nukuttiin välillä jotain 4-3 tuntia yössä ja sitten sä oot jatkuvasti edustuskunnossa hereillä, kilpailutilanne, haluat aina olla paras, of course. Niin kannattaa levätä, jos vaan mahdollista, niin ennen sitä, kun on toi toinen, siis ennen kuin valitaan top 10. Mä olin itse viikonlomalla Espanjassa mun ihania vanhempien kanssa ja siellä sitten sai energiaa sillä, että mä kävin lenkillä paljon, nautin luonnosta, söin hyvin ja nukku paljon. Koska kun sä saat sen kruunun, no, sä saat sen työpaikan, niin heti seuraavan päivänä, ei se ole sitä, että sä lähet himaa ja purat siellä matkalaukkuja ja muuta, vaan mun kohdalla se tarkoitti sitä, että duunit alkoi saman tien, media hyökkää kimppuu, aika lailla, se on tosi jännä tilanne, kun sä oot uusi ihminen medialle, kaikki haluu susta kaikki juorut ja tällaiset pois. Et se on aika raadollista siinä alussa, pitää siihen kyllä kans vielä puhua erikseen. Niin
Sitten aletaan valmistautua Miss Universum-kisoihin. Ja mitä mä nyt katoin, niin ne pidetään nyt 2019 vuonna kans Taimaassa. Ihan huippupaikka. Lämmintä. Okei, ehkä vähän liian kuuma, kun siellä ollaan koko ajan meikit ja kampaukset sun muut. Mut silti niinku kohteena oli ihan huippumesta. Mut kaikki se valmistautuminen, työn määrä ja sellainen jatkuva epätietoisuus, myllytys paikasta toiseen juokseminen, se vie tosi paljon voimia. Ja välillä niitä keikkoja tulee silleen päivän kahden varoitusajalla, että nyt pitäisi olla tuolla ja nyt pitäisi olla tuolla ja nyt pitikin olla tuolla. Niin pitää olla eräänlainen rentous tohon hommaa, luottamus, että kyllä kaikki järjestyy. Ja sitten myös se, että sitten kun sä tuut kotiin, sulla on mahdollisuus levätä ja nukkua, niin nuku. Vau, tulipas hieno selitys. Mitäs täällä on mun... Ai että, mä rakastan tätä meidän... tai siis sinua siellä, kuka kyselet kivoja juttuja. Siis, miksi te ette kysele? Musta tuntuu, että mä saan aina inboxiin niin paljon kysymyksiä, mutta voidaan jatkaa keskustelua myös siellä. Myös. Mutta tää oli hauska. Tää ei nyt liity tähän itse kisaan, mutta miksi missit yhdistetään jääkiekkoilijoihin? Armi, että tää on mun toinen puolisko tässä vieressä. No mähän oon ollut aina sitä mieltä. No tästä tulee nyt tällään parisuuden juttu. Pitäisikö pitää toinen live tästä? No ei. En tiedä. Joku siinä viehättää, mutta... Mietitään tätä mun toista puolikasta, niin emme ikinä näe, että hän on jääkiekkoilija ja minä olen missi. Meillä on vähän niin kuin kaksi eri työpaikkaa. Ja ne mä jotenkin lokeroi ihmistä vaan työpaikan mukaan. Et nyt vaan niin kuin välillä vaan ne tähdet kohtaa niin, että missit ja jääkiekkoilijat päätyy yhteen. Ja toisaalta se on ihan ymmärrettävää, että meidän aikataulu on välillä yhtä hullunkurista kummallakin. Et mun poikaystävä on työmatkalla, niinku pelimatkalla, ja minä olen työmatkalla. Ja sit meillä on tietyt kalenteripäivät, milloin me nähdään. Sitten me ymmärretään toisiamme, että joudutaan olemaan aika paljon pois kotoota, välillä nähdään harvemmin, välillä pidetään vaan näin yhteyttä FaceTimein kautta tai muuten. Niin ehkä sellainen ymmärrys ja asenne sitä elämää kohtaan on aika samanlainen. Mutta en mä tiedä. Mä oon aina joskus luullut silleen, että mä en todellakaan ihastu tai rakastu mihinkään jääkiekon pelaajaa, koska tietenkin heillä kaikilla on takatukka ja nuuskaa ja näin. Klisee. Ei löytynyt täältä mun poikaystävältä, mutta edelleen olemme yhdessä ja onnellisesti niin. Millainen sun kokemus universumeissa oli? Universumit. Sinne mä lähdin... marraskuun lopulla. Joo. Ja nehän kesti mulla 3 viikkoa. Taikuissa Bangkokissa, paikkana ihan unelma, meistä pidettiin tosi hyvää huolta siellä. Me saatiin muun muassa kuninkaalta lahja, ei niinku kädestä käteen, mutta me oltiin kuninkaan sellaisessa talossa. Ja siellä oli kuninkaan huone ja kuninkaan pysti. Ja siitä käytiin sitten ottamassa lahjat häneltä. Mut joo, ei niistä lahjoista sen enempää. Onhan se tosi erilainen tilanne Miss Universumit kuin Miss Suomi-kisat. Mulla oli mun maan lisäksi, siis Suomen lisäksi, oli mitä yli 90 muun maan tytön edustajaa. Ja kaikki... on niin kuin sen maan sitä ennäs priimaa, että mikä on käynyt, tai se tyttö on käynyt niin ison esikarsintavaiheen läpi, ennen kuin hänet on valittu edustamaan omaa maata, ja nyt hän on siellä, niin totta kai sinne ei mennä todellakaan vaan olemaan tai kokeilemaan. Että siellä se kilpailu on päivästä toiseen. Se on sellaista
Meillä ei kyllä ollut hirveästi mitään puukottamista selkää tai muuta, mutta jotkut maat selkeästi jotenkin puhu selän takana, mutta silti kasvotusten esitti, että ne on tosi mukavia. Et se oli tosi niin kuin, ei kovin kiva, ja ehkä sen takia ne ei sitten menestynyt ne maat, jotka sitten puhu ja puukotti selkään. Niin sielläkin kannattaa muistaa se, että sä edustat sitä sun maata. Jos joku media tulee paikalle, niin jos sä jäät istua sinne takapenkille ja oottelee, että juu, juu, kyllä se tulee tänne sen mikin kanssa haastattelemaan. Ei todellakaan tuu, vaan siinä pitää olla oma aloitteinen, sulla pitää olla jotain sanottavaa heille mielenkiintoista, eikä vaan silleen, että olipas nätti keli ja täällä on aika lämmin, niin. Vaan heittää just jotain läppää, että meillä tuolla Suomessa on kuule joulupukkia. Hyville lapsille hän tuo lahjoja, pahoille vaan risuja tai jotain. Siis niin no, olipas hauska juttu, mutta you get the point. Et pitää olla aina sanottavaa. Ja mun omasta puolesta mä oikeesti tein joka päivä siellä kaikkeni. Siellä nukuttiin tosi vähän myös. Mä voin sanoa rehellisesti, että oli ehkä yksi päivä, kun mä sain nukuttaa. Yksi yö, kun mä nukuin 6 tuntia. Niin se kyllä kertoo siitä, että millainen tahti siellä on. Ja siellähän vähän käytännössä kaikki menee silleen, että sut jaetaan ryhmiin. Mun ryhmässä oli 5 tyttöä ja sit meillä oli oma huoltaja. Sellainen vanhempi naishenkilö, joka sitten piti meistä huolta. Ja hänen kanssaan me sit liikuttiin paikasta A paikkaan B. Yksin sä et saanut ikinä liikkuu missään paikassa. Et joskus tuli vaan sellainen olo, että kun istui siellä hotellihuoneessa ja silleen, että mä en pääse salille ilman ketään, niin vähän sellainen vankilafiilis näin kärjistettynä. Mutta kaikki piti niin hyvää huolta meistä. Hotellirespa, nämä huoltajat, ne kuunteli joka ikisen sun toiveen tai muun. Mä en sit tiedä, miten yhteydessä he on itse tähän Miss Universum-organisaatioon, että kertooko siellä sitten vähän, että tää tyttö nyt koko ajan valittaa ja tää on koko ajan myöhästellyt ja muuta, niin mä ainakin koitin olla, mä olin joka kerta, jos sovittiin, että 7 ollaan menossa aamupalaan, niin mä oon siellä 6:45 ekoja joukossa ja no sittenhän se oli sitä, että me odotettiin 40 minuuttia vielä niitä Matti myöhäisiä, mutta ainakin niin kuin hoiti oman pelialueen kunnolla, niin se on se, niin kuin, mihin kannattaa siellä panostaa. Sitten tietenkin se, että ole aktiivinen, ole oma ittees, me esittäytyy rohkeasti. Tällaisia aika niin kuin perusjuttuja. Mutta sitten myös yksi kiva kohta, mikä lisätään tämän vuoden Miss Suomi-kilpailuihin, on se, että hyväntekeväisyys vedetään tänä vuonna aika vahvasti Miss Suomi-kisoihin. Eli mäpä luen nyt on nopeasti. Elikkä jokainen tyttö näköjään ihan semifinaalivaiheessa saa miettiä itselleen hyvän tekeväisyyskohteen. Joten jos sä oot miettinyt hakea mukaan, niin kannattaa pikkuhiljaa alkaa miettiä, että mikä on sulle tärkeetä. Onko se lasten hyvinvointi, onko se vanhukset, onko se eläimet, onko se mikä vaan. Se pitää tulla täältä. Se ei ole se, että sä lähdet googleen vaan katselemaan, että no toi näytti nyt kivalta. Ei. Mun sydäntä lähellä on lasten ja nuorten mielenterveys, kiusaaminen, somekiusaaminen ja sitä vastaa taisteleminen. Mut joo, tollainen uusi uudistus tulee sinne. Nyt tänne oli sadellut jotain viestejä, luetaanko niitä? Hei, kaikki vilkuttelee siellä, kivaa. Miten valmistauduit casting-tilaisuuteen? Minkälaiset haastattelut siellä oli? Minkälaisiin kysymyksiin täytyy osata vastata? Oh my god! Mä muistan sen hetken, kun mä tulin sieltä haastatteluhetkestä. Ja sit kaikki mimit on siellä, no, et miten meni ja mitä ne kysyi sulta ja kaikkea näin. Ja mä olin jo silleen, että et ite on antanut kaikkeensa, en päälyä ihan tyhjää, en muista mitään. Mutta mä muistelen, että ihan tässä niinku semifinaalivaiheessa, kun valitaan se top 20, kun sä saat sen kuvahakemuksen perusteella oleva kutsun sinne castingiin, niin siellä on aika basic
meininki. Että kunhan sä tuot sun persoonan rentouden ja sellaisen hyvyyden esille, niin kyllä sillä pärjää aika pitkälle. Mä en muista tasan tarkkaan, mitä muuta kysyttiin. Yhden kysymyksen muistan, mä lisään sen kohta. Mutta se on ehkä myös sellainen ensimmäinen testi, että siedäks sitä painetta, koska se päivä oli tosi pitkä. Meillä kesti yhteensä melkein, no, yli 10 tuntia, että kaikki tytöt oli haastateltu. Sitten katsottiin myös ryhmässä meidät siinä niinku rivissä, että miltä me näytetään ja niin. Ja itse asiassa meidän castingissä sä tulit kerran pyörähtää bikineissä, mutta sit sä sait sen puheosuuden vetää aamutakissa. Se oli ihan kiva. Mutta toisaalta mulla olisi ollut ihan fine vetää se myös bikineissä. Niin siinä on tosi rajallisesti sitä aikaa, että puhutaan jostain 5 minuutista. Ja sä voit kuvitella, että jos siellä on sun lisäksi joku 50 mimmiä vielä haastateltavana, niin sun pitää tehdä sellainen, että ahaa, tossa toi mimmi muistetaan. Niin 5 minuuttia kaikkeen. Ilman suuntapyörähdykset, se, että sä kävelet, ees taas, pysähyt, avaat suun, tuomarit avaa sulle suun. Kaikki tapahtuu 5 minuutin sisällä. Niin siinä kannattaa keskittyä vähän enemmän siihen, että ei samoja juttuja, mitä sä oot kirjoittanut jo siihen hakemukseen, minkä sä oot lähettänyt aikaisemmin. Koska sen tekstin pätkän jengi tietää jo. Ne on lukenut susta sen. Pitäis myös hörpätä vettä samalla. Niin keksi jotain sellaista, että ne oikein niinku, kun sä oot se numero 37 ja ne on jo kuullut niinku 30 sellaista ei niin ehkä pompsahtavaa mimmiä, niin että ne oikein niinku on sille, että oho, että nyt oli sanavalmis naikkone. Mimmi. Tyttö. No joo. Niin kannattaa miettiä joku sellainen kiva tarina itsestäs. Ei tarvi olla kovin pitkä. Ei tarvi olla mikään maailmanpelastustarina tai muuta. Voi olla ihan jostain, mitä tää elämä on sulle opettanut. Okei, toi oli tosi kliseinen. Mä kerroin itse siitä, että mä olin hakenut aikaisemmin näihin kisoihin ja tavallaan siitä, että mitä kaikkea mä oon tehnyt siinä välissä. Että mä seisoin nyt tasan tarkkaa samassa paikassa 3 vuoden päästä ja miksi mä nyt ansaitsen sen paikan. Sitten mut kysyttiin muistaakseni 2 tai 3 kysymystä ja yksi niistä oli sellainen, että nyt tekne kirjan muistiinpanoa vehkeet esille. No hyvä. Nehän vaihtelee ihan niin kuin laidasta laitaa ja sen mukaan, että kuka siellä tuomaristossa istuu. Mutta multa kysyi Olli Muurainen, joka on Miss Suomen virallinen yhteistyökumppani, Bill Näsiruukin omistaja, ihan huippumies. Niin hän kysyi multa kysymyksen, joka meni suunnilleen näin. Jos sä saisit markkinoida sosiaalisen median kautta yhtä brändiä, niin mikä se olisi ja mitä somekanavaa sä käyttäisit? Siihen sitten miettimään vastausta. Joku ton tyylinen. Ja no niin. Täällähän on vaikka mitä sitten laitettu. Mut joo, hei! Nyt mä oon ehkä luonut täällä paineita joillekin tai muuta. Se pitää muistaa, että kukaan meistä ei ole täydellinen. En minä ole täydellinen. Tekään ette ole täydellisiä, mutta se, että sulla on halu ja intohimo tehdä jotain, halu kehittyä, halu kasvaa ihmisenä, niin se vie tosi pitkälle. Ja just tosi monet tulee multa kysymään, kun nostetaan tämä missiaihe esille, että mitä kaikkea mun pitää osata ennen kuin mä saan hakea Miss Suomeksi. Vastaus on se, ei mitään. Sun ei tarvi... Okei, no. Sä tiedät... Siis ihan perus näitä asioita, mutta ei sun tarvi mitenkään käydä kouluja tätä varten. Sun ei tarvi opiskella. No siis jotain niinku sellaista turhanpäiväistä. Nimittäin tää missikoulu, mikä järjestetään semifinaalivaiheessa, se antaa niin isot eväät sulle jatkoa ajatellen. Se kasvattaa sun itsevarmuutta, lavaesiintymistä, puhumista. Siis susta oikeesti, sä oot vähän niinku siellä taikina,
Ja sitten kun sä lötsähit siihen alustalle, eli sä oot nyt siinä semifinaalivaiheessa, niin sit sun ne vaan jengi alkaa niinku pyörittää susta sitä missin muotoista palloa. Et that's it. Kai nyt joku tajus. Koska en mäkään, siis mä olin siihen verrattuna, kun mä pääsin siihen semifinaalivaiheeseen. Ja mä muistan, kun Salon Bella Pelon Aki, joka myös videokuvaa, niin meidän piti ottaa Viaplaylle sellaiset videoklipit, missä sä kerrot parilla sanalla itsestäsi joku 5 minuutin setti. Että hei, minä olen muuten Alina ja mä tuun muuten tuota Savon suunnilta ja vitsi, että siellä Savossa on niin rentoa jengiä ja kaikkea. Niin mähän lähdin tekemään sitä videoklippiä. Mulla meni varmaan rehellisesti 1,5 tuntia. Mä en vaan saanut sanaakaan suusta. Se oli sellaista, hei Alina Voronkova, olen minä, olen 23-vuotias. Siis se oli niinku sellaista, mä myin itteeni ilman persoonaa, mikä ei oikeasti kiinnosta ketään. Mut siitä on tultu way eteenpäin. Niin jotenkin nykyään se on vaan sellaista rentoa, kivaa hölöttämistä. Niin kyllä siinä kehittyy matkan varrella. Ja sitten kun käydään tekemässä kauppakeskuksissa erilaisia puheharjoituksia, puhutaan ihmisille ja päästään niihin tilanteisiin, että sä haastat ittees, niin niissä oikeasti kehittyy. Mutta ei unoheta sitä, että kannattaa jo nytkin lähteä harjoittelemaan. Jos sä tiedät, että sä oot vähän ujompi, it's fine, niin mene vaikka kavereitten kanssa juttelemaan heille. Pidä heille jotain puheita. Kerro, miten sun päivä meni. Oikein niin kuin viilaat, värität värikynällä sitä sun tarinaa, että siitä tulee mahdollisimman hauska ja kiva. Ja sitten, kun sun kaverit alkaa pikkuhiljaa niin kuin hymähtelee, naureskelee hyvällä tavalla, niin kyllä siinä vaiheessa voisi pikkuhiljaa niin kuin taputtaa itseensä olalle, että nyt on kehitystä tapahtunut. Sitten parhaimmat harjoitukset on peiliin puhuminen, peiliin kattominen itteensä silmiin ja sanoa vaan, että vitsi mä oon kaunis. Mulla on tänään upea tukka, mulla on upeat sääret ja tänään mun vaikka meikki onnistu. Siis jotain tällaista, mutta sä luot sitä itsevarmuutta itsellesi. Ja sitten kävelyharjoituksia. Mä muistan semifinaalivaiheessa meillä oli yksi mimmi. En nyt muista, puhunko ihan täyttä potaskaa, mutta ainakin jotain vuonna oli yksi mimmi, oli se meidän vuonna, joka hankki korkkarit niin kuin sitä kisaa varten, että hän ei aikaisemmin niin kuin ole käyttänyt korkokenkiä tai kävellyt niissä, niin sekin, siis se on taito, minkä sä opettelet. That's it. Ei sun tarvi olla mitenkään valmis pakkaus. Hetkonen, mitäs täällä on vielä? Ihania viestejä. Hei, kiitos paljon. Kyllä niinku, siis mä tiedän, että mä tuun vaan hymyilemaan tän liven jälkeen. Kohta olisi sellainen hetki, että meidän live alkaa olemaan fiilausta vaille valmis. Mä vielä katson tästä nopeasti, että onko täällä vielä jotain uudistuksia tai muuta, mitä mä en ole kerännyt teille vielä sanomaan. Mut saa vielä kysyä. Jos ette kerkeä nyt kysyä tai katsotte tämän tälleen jälkikäteen, niin laittakaa mulle viestiä. Mulla on housut, shortsit, kotiluukki. Laittakaa mulle viestiä, mä vastaan mielelläni kaikkiin kysymyksiin. Just puhuttiin siitä, että kävelyharjoituksia, puheharjoituksia. Joo. Aika lailla siinä olisi niin kuin kaikki asiat. Kerrataan vielä. Kuvahaku alkaa 1. huhtikuuta. Sinne pari kuvaa. Meitsi laittoi selfien ja poikaista otti koko kroppakuvan. Ei kun anteeksi. Eipä mennyt näin. Meitsi otti selfien ja kyllä mä kävin studiossa ottaa sen koko kroppakuvan, mutta se oli sellainen raps ja seuraava. Mutta ei tarvi olla studiokuvia, voi olla ihan kotona otetut, kunhan on tarkka kuva ja sit näkee sun piirteet ja oot mahdollisimman luonnollinen siinä. Elokuun alussa
on kertausviikonloppu semifinalisteille. Ja ennen sitä pidetään supermissikoulu toukokuussa, joka kestää 4 päivää. Sitten koko kesä näillä semifinalisteilla on vapaaehtoista ohjelmaa, että siellä kierrellään yhteistyökumppaneita läpi ja sitten on kivoja tapahtumia, missä kannattaa olla mukana, koska niistä jää tosi paljon kontakteja käteen. Mutta aika paljon mennään sen mukaan, että jos sulla on duunia, niin tämähän ei tarkoita missään nimessä sitä, että sä et voi kesällä tehdä töitä. Ei. Sä saat tehtyä työtä ja olla semifinalisti samaan aikaan. Mäkin teen töitä samaan aikaan. Sitten elokuun aikana valitaan tää top 10 ja siitä sitten lähtee kiertue. Kiertueesta tulee sitten lähempänä tietoa, koska sen sisältö muuttuu melkein joka vuosi. Joo, aika lailla siinä kun oli kaikki. Sitten vielä hei loppuu se, että ensi viikolla meidän ihana Mikaela Söderholm pitää liveä täällä ja vastaa myös melko samoihin kysymyksiin. Tämähän on aina mielenkiintoista, että jokainenhan kokee missivuoden eri tavalla ja saa saavutettua ja tehtyä missivuoden aikana eri asioita. Niin pääsette kuulemaan sitten ihanan Mikaelan tarinaa ja vinkkejä häneltä. Mulle saa edelleen esittää kysymyksiä tonne mun oman Instagramin puolelle, joko inboxiin tai sitten mä laitoin viimeisimpään kuvaan, missä mä oon sellaisen linnan edustalla nojailen kaiteeseen, niin sinne voi laittaa kysymyksiä, jos haluaa jotain sellaista, että muutkin sitten pystyy lukemaan vastauksen, tai sitten just sinne inboxiin. Mä nyt katson nopeasti, että oliko täällä niin jotain tosi tärkeää, mitä mä nyt skippasin. Mut, apua. Mä itse asiassa tiedän, että häipyykö nää kommentit. Mä tiedän, että mä tämän liven voin jotenkin tallentaa, että jengi voi katsoa tämän myös jälkikäteen, mutta tää on mulle niin uutta. Castingin hakuun. Mä tallennan, mitä vinkkejä antaa castingin hakuun, tuli tuolta vielä kysymys. Mä vastasin aika laajasti tohon kysymykseen tämän liven alussa. Nyt kun mä tallennan tän, niin tää on 24 tuntia katsottavissa täällä Miss Suomen sivuilla, joten kannattaa käydä katsomassa tää vielä jälkikäteen, jos jäi saamatta vastausta. Yes. Se olisi kuulkaa sellainen homma, että meitsi laittaa nyt housut jalkaa ja lähtee ulos hölkkäämään. Kiitoksia tosi paljon seurasta. Oli upeita, upeita kysymyksiä. Odotin, että olisi tullut vähän enemmän kysymyksiä, mutta jos sulle nyt jäi jotain epäselvää tai haluat tarkennusta, lisätietoa, niin laita mulle viestiä. Mulla on tällä hetkellä aika hyvin aikaa. Mä oon täällä vielä 2 päivää Tanskassa. Teen aika paljon etätöitä. Otan yhteistyökuvajuttuja sun muita vastailen sähköpostiin. Niin mulla on aikaa nyt vastailla, joten rohkeasti vaan yhteyttä mulle. Mun mielestä on ihana pitää yhteyttä teihin. Ja miten paljon mä oon saanut voimia ja tsemppiviestejä teiltä tän mun missi Taipaleen ajalta. Niin kiitos. Tuhannesti. Ja erityismaininta kiitos äitille ja mun siskolle siitä, että olette kattonut siellä. Olette varmaan ollut ekoja joukossa, kuka tän on kattonut alusta loppuun. Mut oikein hyvää kevättä. Mä pidän peukkuja kaikille, joka laittaa nyt hakemusta tonne Miss Suomi-kisoihin. Eli 1.4. pistäkää kalenteriin minusta Miss Suomi 2019. Oikein alleviivaatte sen siitä alhaalta. Me nähdään sitten varmaan seuraan kerran heidän kanssa, joka sitten kilpailuun lähtee mukaan, tavoittelee unelmaa, niin Villa Grandessa. Ihan mahtavaa, jotenkin niin täpinöissä, että miten tämä aika on mennyt niin nopeasti. Meitsi on ollut jo 1,5 vuotta Miss Suomia. Kyllä tässä on paljon 1,5 vuoden aikana tapahtunut ja päässyt tekemään, niin kyllä mä aina sanon niin hämmennyin, kun toi telkkari sammutusta yhtäkkiä. Niin, että ne, jotka miettii, että pitäisikö sinne Miss Suomeksi hakea, niin todellakin, jos sä oot edes miettinyt sitä, niin kyllä haet.
Mut jes, pidemmittä puhetta. Oli hauskaa. Palaamme myöhemmin. Moi moi! Sitten tää pitäis vielä jotenkin sammuttaa. Joo. Yes. Lopeta live. Täältä.